Mulla on ollut kolme lasta koulussa ja yhdelläkään ei ole yläasteella sitä on opetettu, niin mun on vähän varsinaisesti vaikea ostaa tätä väittämään, että sitä ainakaan tarpeeksi Ei, mulle. ei, ei meillekään ole opetettu ei. sitä. Mutta nyt on OPSissa, se on, niin se on kyllä sitä opetetaan. Kyllä teidän kyllä sitä on opetettu, kun se on OPSissa. Teidän Petteri Lintsas silloin on kyllä. Ehkä me oltiin kotona sitten <laughs> <laughs> se koko vuosi, kun sitä oli. Onko sinulla saavutus jotain semmoista osaketta, mikä, mikä on semmoinen, mihin kukaan ei uskonut? Ciao, ciao. Tervetuloa taas FutuCastiin, Kaikki kuuntelijat, aina niin pitää katsoa tuon kameraa, Tuumas muistuttaa minua. että tämä on uusi juttu tämä kamera, mä en ole tottunut siihen. Kun yleensä kun tämä podcast, niin se on vähän kuin se keskustelisit huoneessa näiden ihmisten kanssa, pitää, niinku, pitää olla niinku läsnä. Mutta tuo kamera on tossa, niin pitää... Joo, Ma... tämä tulee olemaan kauheita katsoa jälkeenpäin tätä meininkiä. Kun istuu. Jota... Tämä luontainen karisma. Niin, ryhti on mitä on ja ei ole ainut partaa viiteen viikkoon ja muuta vastaavaa. Mutta Minun, sulla on hyvä syy että sä et ainoastaan partaa. <coughs> ei oo. – Ei vai. Mutta hei, meillä on vieraan tänne Aki Pyysin. Tervetuloa. Kiitos. Pelasit pokeria vielä? Tuota, kuinka aktiivisesti tai harrastelevasti? No itse asiassa pidin tässä juuri pisimmän pokeritauon, eli vuoden 1995 jälkeen, eli neljä viikkoa. Tosin tähän oli mulla oli oikeasti hyvä syy, eli mursin pohjelluun, niin sen jälkeen sitten katsoin sitä. Tosin ensimmäisen viikon sen leikkauksen jälkeen kävin pelaamaan SM-kisoja, mutta en käteispeliä pelannut. Ollenkaan se oli neljä viikkoa kokonaan pelaamatta. Et kyllä pelaan varsin aktiivisesti. Että tosin vähemmän tunteja kuin mitä muutama vuosi sitten. Että, mutta kyllä tuolla se normaali Normaali viikolla, jos ei ole mitään ihmeellistä ja olen Suomessa, niin pelaan 30 tuntia viikossa. Sitten kuitenkin tuollaisen sanotaan kymmenkunta, ehkä enemmänkin ulkomaan matkoja, pokerireissuja, jos, jos eestikin lasketaan ulkomaaksi. Niin. Pelaat sä Suomessa onlinea vai pelaat sä myös turnauksia? En, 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 käytännössä pelaa onlinea ollenkaan. Nyt en olen ihan viimeisen parin vuoden aikana pelannut enemmän käteisturnauksia. Itse asiassa mun pelannut live-käteistä vuoden 2010 jälkeen. Mä palasin nettiä päätyökseni 2004-2010 ja sen jälkeen live-pokeria enimmäkseen käteistä, mutta nyt mä oon turnauksia. Miten se on toi online? Siis, se ei ole sitä samaa. Onko se se, miksi sä et pelaa koska siinä ei pääse läheiseen kosketukseen? No siis se on yksi syy, tosin siis, että niin minä sitä pelasin. Mä oon aina tykännyt kyllä live-pokerista enemmän, mutta ahneottani pelasin aikoinaan nettiä mutta sitten siellä rupesi tuntituotot laskemaan sille, että ja sitten toisaalta livestä voitti kuitenkin ihan ok, mm. niin sen seurauksena, nyt jos minä niin yrittäisin siirtyä takaisin nettiammattilaiksi, niin se ei ole niin kuin edes mitenkään kirkossa kuulutettua, että se onnistuisi ainakaan ellen laittaa sitä, ottaisi sitä niin kuin tosiaan päätoimeksi, eli uhraisin koko valvella ajan sille pokerille ja siihen mä nyt en ole enää valmis. Onko se niin, se on, se on kuulemma, mä tunnen jonkun verran pokeripelaajia, ja kaikki sanoo, että se on, se on vaikeutunut merkittävästi kyllä, nimenomaan se tuntituotto ja se, se ylipäätään se pärjääminen netissä. Mistä se johtuu? No se on ihan tämä markkinatalous toimii tuossa pokerissakin valitettavasti tavallaan, että siellä oli tosiaan melko helppoa rahaa 2004-2009 tarjolla, mutta sitten tuota, huonolta, huonot, huonot pelaajat joko paransivat tai lopettivat tai ja sitten myöskin hyvistä pelaajista tuli sitten, jo silloin hyvistä tuli paljon paljon parempia, että, eli markkina kiristyi. Joo. Ja lisäksi sitten nettipokerissa tapahtui sellainen erittäin ikävä asia, että nettipokerin kannalta, että nämä markkinat pirstaloituivat, eli me, me, ei päästä enää pelaamaan amerikkalaisten kanssa, eikä ja ranskalaisten ja espanjalaistenkin kanssa on kovin vaikeaa. Joo. Käytetäänkö siellä paljon teknologiaa, nyky, nyky, nyky tekoälyä tai koneoppimista, jotka laskee jotain todennäköisyyksiä vai Öö, käytetään, niin joo, tosin siis niin se, niin se te tekoäly, mitä siis mekin käytin silloin, kun pelasin nettiä, niin siellä oli oikeastaan varsinainen te tekoäly, vaan se oli niin, kun, niin sanottu apuohjelmat olivat äh, tälle ne on oikeastaan muistin tukivälineitä lähinnä, eli että siinä näkee, miten on itse pelannut, ketä vastaan on pelannut ja miten muut on pelannut, niiden, eli jää käsi, niin käsihistoriat mm. käsi käyttöön ja sitten ne on niiden apuohjelmien ansiosta, sulla on niin ne ruudulla näkyvissä kaikkien pelaajien, kenen kanssa olet pelannut ne statsit, että kun sitten hakkaa montaa pöytää yhtä aikaa, niin mikä se on niin kuin siis, että jos vetää oman muistin varassa, niin on se vähän huonompaa. Mikä siinä, mikä, mikä siinä pokerissa veti puoleensa niin kovaa, koska siis sehän on kirjaimellisesti niin elämällä uhkapelaamista sun, sun ura Sitähän se on, mutta se on varmaan just siksi. Ei se ole uhka, että mä pokeria oikeastaan uhkapelinä pelannut lainkaan okay. koskaan, vaan niin rahapelinä. Niin. Eli että mun isommat riskini on ottanut sijoitusmaailmassa 80-luvulla, että se oli uhkapeliä. Okay. Mutta että pokeri nyt on silleen, jos tietää mitä tekee, niin se on sellaista aika tasasta puurtamista. Et toki tulee niin kuin tappiojaksoja, mutta ne täytyy vain kestää ja parantaa peliään koko ajan vaan sisukkaasti. Että se, mikä muuta siihen veti, niin oli se nimenomaan, sanotaan, siis silloinhan mä siirryin livepokeriin 95. Silloin ei ollut nettipokeria, koska ei ollut oikein tätä tota internettiäkään. Niin. Ja se tavallaan se pokerielämän, niinku tällainen merimieselämä enemmän kuin siihen asti niin kuin tekemäni omaisuudenhoito, joka oli sellaista ruudun tuijottamista, mutta sitten paradoksaalista kyllä päädyin tuijottaa nettipokeriruutua kuitenkin tuota, kuude kuude ruutu. kuudeksi, kuudeksi vuodeksi, ettei sitä aina koskaan tiedä, että mi mihin sitä Mutta hyvä, mut, mut siis, niin, puhutaan tota tänään myös pokerista, mutta myös että se on niinku sun keskeinen homma sun elämässä, on myös sun asiantuntija ala jollain tavalla, sä alan asiantuntija tehnyt paljon varmaan hilloa myös tota, alalla, mutta siis... Öö, Kuinka, mitä mitä yhtäläisyyksiä sinä näet näissä kahdessa? Sano, äsken, mainitsit, siis, sä äsken mainitsit, että se on ollut isompaa uhkapeliä se sijoittaminen silloin 20 luvulla kuin tämä pokeri. Joo, siis yhtäläisyyksiä on paljonkin, että menestyäkseen sijoittajana tai pokerin niin samanlaiset ominaisuudet ovat sellaisia ää, edellytyksiä ainakin vähän parempaan menestykseen, eli että pitää, pitää kyetä ottamaan harkittuja riskejä, mutta ne pitää sitten myöskin pitää siinä maltillisissa rajoissa, että niin kuin pokerin suhteen, silloin pokeribuumin aikaan monet selittivät sitä, että hyvät pokerin pelaajat ovat kaikki aina olleet jossain vaiheessa poikki. Minä en ole pokeriurallani ollut poikki koskaan, enkä ollut lähelläkään mennä ja tiedän monta muutakin pokeriammattilaista, jotka eivät ole koskaan ollut lähelläkään mennä, mutta tällä lähinnä ne poikki menneet selittelivät omaa niin kuin sanotaanko vastuutonta kassanhallintaansa tai huonoa pelaamistaan. Eli sitten lisäksi tämän äh, harkitun lisäksi niin kuin sitten tällainen looginen päättelykyky, ja sitten, niin, jonka seurauksena sitten niin kuin pystyy tekemään järkevää analyysiä sijoituskohteista tai pokerivastustajista tai, tai jostain pelimuodosta, mitä pelaa, on selkeitä, selkeitä yhtäläisyyksiä ja samaten sitten se, että on itselleen todella inhorealistinen, että mm. ei niin kuin, ja se sanotaan näin, että ei jos vetää niin päin, että, että aina kun menestyy jossakin vähän, niin ajattelee, että tämä oli kokonaan oma ansiota. Ja sitten jos käy huonot, niin sitten ajattelee, että tämä oli kohtalon sanelma juttu. Niin siinä, siinä käy huono, huono asia, että aina pitää olla itse kriittinen, vaikka oli mennyt sitten hyvin tai huonosti. Että pitää miettiä, että pitää ymmärtää se, että ne omat päätökset kuitenkin se sitten loppujen lopuksi ratkaisee. Ulkoiset olosuhteet on sitten mitä ne on ja niihin täytyy sopeutua. Niin se on, se on mielenkiintoista, niin kun mietin uudestaan sitä, mitä mä sanoin tuossa aikaisemmin, että siis toi pokeripelaaminen on sitä niin kuin, ähm, elämällään uhkapelaamista tavallaan, mutta eihän sitä ole. Ja siis, varmaan mä en nimenomaan pärjäisi siinä sen takia, koska mä ajattelen asian näin. Että mä täs, mä en ole vielä niin kuin paneutunut asiaan niin syvästi, mutta mut just se on, on tämä, että ulkoiset tekijät vaikuttaa niin isoilta, niin sijoituksessa kuin pokerissa, mutta siihen voi vaikuttaa kuitenkin siihen. Sä niinku tavallaan navigoit sitä peliä sun omilla siirroilla. Se ei, ole mitään, ei ole tavallaan mitään niinku yhtä oikeata tapaa tehdä sitä oikein. Joo, jos voittaa on, niin on yksi oikea tapa ja se on pelaa sellaisten kanssa, jotka on itseään huonompia. Se on oikeastaan mm. ainoa tapa. Elikkä siis, että voi valita, voi valita sen. Voi sen lisäksi, että voi parantaa omaa peliään aina. Niin aina voi valita myöskin sen, että, että missä ja milloin sitä pelaa. Että se ei kukaan käske, että sun täytyy just kello 21.30 kasino Helsinki tai ei ole pakko pelata Sandin miljoonsiin koko turnaussarjaa. Että sen voi sitten itse, valita, mitä ja missä pelaa. Niin, siinä on kuitenkin aika merkittävä ero johonkin lottoamiseen tai pelikone nappia, niin kun sitä painaa. Niin siinä on kuitenkin joku algoritmi tai, tai niin, kuin niin, paljon pienempi todennäköisyys voittaa. No, siis siinä, näissä peleissä todennäköisyys voittaa on nolla. Mm. Että vaikka se kasinon, on etu olisi 99 prosenttia, kun painat tarpeeksi kauan, niin häviät varmasti. Että siinä ei ole mitään taito, taitoelementtiä, ei ole muka, mukana ja millään äh, kasanhallinta mitä kyllä kaupataan, niin ei voi päästä voittamaan. Että et niissä, niissä, peleissä ei vaan voi, yksinkertaisesti ei voi voittaa, että ne eroavat. Ne on kokonaan ihan eri maailma. Nimenomaan. Mitä mieltä saat veikkauksesta, jos puhutaan tästä suora tästä aiheesta? Tämä on, <laughs> <laughs> on ollut, meidän puheenaiheena muutamassa toisessa jaksossa, mutta eikö tämä, on tosi outo asia, että, että Joo, niin, no sano suoraan, mä en, mä en, en saa avaa tätä. Mitä mieltä? Me voidaan keskustella tästä. No siis en minä näe sitä ö, veikkausta sellaisena varsinaisena ilmestyskirjan petona, niin kuin monet sen näkee, mutta vaan näen sen nimenomaan tällaisena, että se on sellaiseksi poliitikkojen, se on toteuttanut poliitikkojen niille määräämää tehtävää, joka on ollut se, että, että viedään peliongelmaisilta ja kaikilta muiltakin mahdollisimman paljon rahaa pois, jota ei tarvitse jakaa normaalissa budjettikäsittelyssä, vaan joka on korvamerkitty tietyille järjestöille. Eli järjestelmä, että mulla ei oikeastaan ole veikkausta mitään vastaan, ja tunnen sieltä paljonkin väkeä, jotka on vielä ihan erinomaisen pätevää rahapeliväkeä, mutta että se systeemi on sairas, mikä niin. tekee veikkauksen sitten, veikkauksesta sellaisen kuin se on. Niin kuin sanoit äsken, että se, voittoprosentti niin se voittoprosentti se loppujen laskee se matemaattisesti loppuun, niin se on nolla. Eli se on, se on jos niin kuin purkaa sen koko systeemin ja miten se toimii ja sen kassavirran tai sen rahavirran, niin sehän on siis se vaan, vaan rahankeru, tota, järjestelmä jollain tavalla, joka, joka sit toimii tämmöisillä niin kuin värikkäillä ja äänekkäillä ja musiikkia soittavilla koneilla. se on, se on jännä. Kyllä, tosin siis se on huomattava, että, että vaikka siis niin kun veikkaus lopetettaisiin, niin ei pelaaminen siihen loppuisi kuitenkaan. Että ihmiset ovat rahapelanneet aina. Mäkin olen pelannut sekä laillisia että laittomia pelejä ja oman osuuteni ja vähän enemmänkin kuin mitä keskimääräiset, <coughs> keskimääräiset ihmiset. Että, että ei ne pelit loppuisi siihen, jos veikkaus loppuisi. En minä näe edes niin sitä monopolia järjestelmänä niinkään, vaan se, että se monopoliregulaatio on ollut täysin lapsenkengissä. Ja sitten kun sitä reguloi se omistaja, joka on Hyötyy, hyötyy, niistä rahoista, niin se on ollut lähinnä tälle enemmänkin huumori, huumoriosastolla. Että tällainen peli, oli se pelijärjestelmä mikä hyvänsä, se pitäisi organisoida niin, että, että sillä on sellainen valvonta, joka pystyy antamaan tehokkaita sanktioita ja sitten se operaattori, joka on niin tässä tapauksessa tarkoitan operaattorilla se ikään pyörittää sitä liiketoimintaa, niin sitten se pyörittää liiketoimintaa eikä väitä tekevässä hyvän tekeväisyyttä, mm. mitä se ei tosiaan tee. Että, että, ei siinä veikkauksessa ole mitään muuta vikaa kuin se, että siellä on niin henkilökunta, laitettu väkisin valehtelemaan ja osa niistä alemmalla tasolla varmaan uskookin siihen, mitä ne, ne kuvittelee, että, että ne on jotenkin vastuullisia tai hyvän tekeviä, mutta kun todellisuudessa idea on se, että, että niiden pitää tehdä se miljardi euroa ja mieluummin enemmän seuraavana vuonna tai tämä on ollut se vaade, joka on niille asetettu, niin sitten ne on yrittänyt sitä parhaan keino, parhaaksi havaitsemiensa keinoja mukaan täyttää. Niin, Ty ja siis ja se, sitä markkinoidaan, ja kyllähän se sellainen kuva jää, jossa asiaa ei yhtään niin kriittisesti tarkastele. Vielä siihen monopoliin, niin, niin osittain se on varmaan kuitenkin niin kuin saatavuus ja, ja niin kuin saatavuusongelma. Eli jos kaikki automaatit poistettaisiin kaupasta, niin varmasti niin kuin ainakin osittain ja hetkeksi niin, niin käyttö vähennisi. Varmasti se ei poistuisi kokonaan, koska netissäkin on niin paljon tai joku muu tuo, tuo niitä koneita, mutta mutta kuitenkin, niin mä en tiedä nyt tarkkoja lukuja, miten paljon esimerkiksi veikkaus kerää vaikka ruokakauppojen peliautomaatien rahaa, mutta se ei varmaan ihan niin kuin pieni summa ole. No, ne automaatit, nämä automaatit tuo kaiken kaikkiaan jonkun vähän vajaa 900 miljoonaa euroa vuodessa, että Uhu. siinä on... Siinä on oma, oma, hommansa kerätä sitä ja, siis, ja, se ei ole siis, että jos ne automaatit poistettaisiin, niin kyllähän se pelaaminen tietenkin vähenisi. Se ei siis loppuisi, mutta se varmasti vähenisi ja olennaista siinä oli se, että kuitenkin, että kun meillä Suomessa peruskoulusta ja yhteiskunnan maalistumisesta huolimatta, niin meillä pelataan ihan käsittämättömän paljon kansainvälistä verrattuna, että me ollaan niin kuin maailman kolmen joukossa kaikessa tutkimuksessa, miten paljon rahaa rahaa pelaamiseen käytetään ja tämä, että suomalaiset on pelihullu kanssa, niin tämä johtuu siitä, että meille on opetettu pienestä pitäen, että suomalainen voittaa aina mm. ja vain veikkaamalla voit voittaa ja pelimies on eri mies. Ja... <laughs> Tote, ja näin, että tämä on, että tämä on hyvä, tapa, hyvä tapa ja oikeastaan hyvän tekeväistä, että se pelaa, pela, pelaa rahapelejä, eli että se, että, että, siis, että me, jos ne automaatit kärrätään pois, niin meillä peliongelmaiset eivät vähentyneet sinä päivänä yhdelläkään. Ne pahasti koukossa olevat, ne jatkavat pelaamista, ne etsivät jonkun uuden reitin joka todennäköisimmin tosin tässä tapauksessa olisi nimenomaan Veikkauksen nettipilet, koska Veikkauskin tarjoaa näitä nettipelejä. Mutta varmaan jo ehkä jossain määrin, mutta minun on vähän vaikea nähdä sitä, että kaikki mummot tämän jälkeen avaisi Betsonille pelitiliä, kun niiltä se kaupassa se automaatti, automaatti on, viety, että tämä on ihan absurdi, abs absurdi, abs absurdi tätä, ja tätä väittävät suurin osa niistä varmaan tietää nekin että eihän tämä nyt näin, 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 näin tietenkään menee. mutta me olisi olennaista olisi se, että tulevat sukupolvet eivät olisi niin innokkaita pelaamaan pelejä, joissa ei voi voittaa, koska se ei ole yhteiskunnalle mitenkään hyväksi se, että tuota, kenellä ei ole varaa hävitä, niin pelaavat rahoja laittavat rahoja peleihin, joissa ei voi todellakaan voittaa. Ja yksi argumentti, missä puhuttiin kanssa, yksi kulma tähän asiaan on, on nimenomaan se korvamerkitty raha ja, ne järjestöt. Ja, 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 ja tota, me puhuttiin Mikko Kiesilän kanssa, joka on, on Liberan toiminnanjohtaja tästä. Ja Oli kai. En, mä ole enää, onko enää, Oli. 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 Ei, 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 ole enää. Ei, ei ole enää en ja se, on, ja se, se on kiesiläinen, mutta. Joo, kiesiläinen. Niin, niin... vaan nopeasti. <tö> niin tota, ähm, puhuttiin hänen kanssa kuitenkin siitä, että nämä järjestöt, niin, niin, on paljon myös, niin se luo tosi paljon tehottomuutta niihin järjestöihin ja myös, myös, on paljon sellaisia järjestöjä, jotka ei mitenkään totta kai olisi olemassa ilman veikkauksen niin pistäisi myös sitä järjestökenttää hieman uusiksi ja ehkä niin haastaisi näitä, näitäkin vähän uudistumaan ja saataisiin ehkä tietty määrä organisaatio myös pois sitä kautta aivan varmasti kävisi näin, koska nythän niillä on intressi, kun ne saa ne samat rahat tekemään niin mitä tahansa, niin sitten niillä on intressi valehdella jäsenmääriään ylöspäin, jopa niin seuramääriään THL on valehdellut ylöspäin raporteissa, että siellä on paljon, sitten on perustettu tällaisia järjestöjä, järjestöjä, minkä tärkein tehtävä on niinku lobata itselleen ja alaisille järjestöille mahdollisimman paljon veikkausrahaa ja sitten opettaa täyttää näitä hakemuksia, niitä järjestöjä, että ne STEA hakemukset täytyy osata täyttää, että että saada nämä järjestöt täytyisi niinku saada myöskin niinku sellaiseen kunnolliseen, kunnolliseen valvontaan, koska siis siellä kyllä osa järjestöistä tekee ihan niinku pyytäntä hyvää työtä, mutta kyllä siellä on paljon sellaista väkeä, joka niinku tekee nimenomaan hyvän hyväntekeväisyyttä, että niitä kiinnostaa eniten se oma palkkansa ja hyväntekeväisyys jossain määrin vähemmän. Että se on selkeää, että kun, on, kun sulla on korvamerkittyä rahaa, niin se varmasti aina sekä korruptoi että luo tehottomuutta. Ja se on sitten vähän absurdia, että tällaiset niin jotkut hyvää tekevät järjestöt, en nyt nimeä itse asiassa yhtään, ettei ne tule taas silmille, tai olen yrittänyt vältellä nimeämästä niitä, Twitterä, niin hyvää hyvä, hyvä, hyvä tekevät järjestöt, niin tuotta, sinänsä hyvää tarkoituksia ainakin omaavat, järjestöt, niin ne sitten joutuu puolustamaan sitä, että pidetään nämä automaatit ilman muuta kaikille tarjolla ja lisätään niitä vielä, ettei meidän rahat vaan vähene, niin siinä on, ne, ei laiteta niitäkään siihen puun ja kuoren rakkoon. Mä ymmärrän sen, että hätä on suuri, jos liksa on lähössä ja silloin niin ryhdytään epätoivoisiin keinoihin, mutta tämä pitäisikin niin nimenomaan että siirtää Nää, että, että, monopoli voi ihan hyvin säilyttää, kun sitä parantaa sitä regulaatiota, katsotaan mitä, missä osin se monopoli, mutta en, en nyt näin, niinku mitään syytä esimerkiksi, että miksi meidän pitäisi niinku lotto vapauttaa kilpailua, että miksi ei pidetä sitten ne rahat, kun niin kuin kansa anyways. Mutta niin, Ja sitten, mutta tämä, että nimenomaan ne rahat menisivät vaan valtion normaaliin budjettiin ja sitten järjestöt hakee rahoituks, rahoituksessa valtiolta ihan normaalisti niin kuin kaikki muutkin. Että sitten se täytyy vain niin perustella, että se joutuu tarkempaan syyniin ja sitten ne joutuu avaamaan niitä kirjojaan enemmänkin. Että se olisi niin kuin ihan mielenkiintoista käydä näiden järjestökentänä kirjoja läpi. että nehän ei, ne ei ole osakeyhtiöitä, niitä edessä edes tilinpäätöksiä ei kaupparekisteristä Kuka näitä sitten lobbaa? Koska ei, ei nyt usko, että joku niin äh, kuin, pystyy lobbaamaan niin valtio tätä veikkauksen kautta niin vahvasti, että tämä korvamerkitty rahajärjestelmä pysyy. Mit, mitä, tämä vielä on näin vahvana? No siis sehän on siis nämä järjestöjen puheenjohtajat, ne ovat nimenomaan niitä poliitikkoja, jotka eivät enää halua vaaleissa ehdolle asettua tai eivät, eivät tulisi valituksi, jos sellaista tekivät. Että on, tämä järjestökenttä on nimenomaan täynnä Sellaisia entisiä jopa niin Aasarjan politikkoja. Okay. Siellä, on to, siellä on toiminnanjohtajan erittäin hyvin poliittisesti verkko, verkostuneita. verkostuneita että nämä joka puolueen puolueen valtuustossa niin on voimakkaat veikkaussidonnaisuudet. Joten nämä ovat niin hyvin yhteydessä äh, vanhoihin kaveriinsa ja ovat edelleenkin niin kuin poliittisesti aktiivisia taustavaikuttajia. Että sen takia että se, että tämä on nyt joutunut näin kovan kritiikin alle, niin tämä oli mulle yllätys, koska niin me tiesin tämän hyvin, että tämä verkosto, joka oli toiminut niin kuin jo kymmeniä vuosia, niin mun niin ikään kuin sitä vierestä tavallaan semi aitiopaikalta paikalta seura seuraillut. Ja oletin, koska tämä on niin kuin poliittinen konsensus, kaikki puolueet on ollut tässä takana, koska kaikilla puolueilla on järjestöjä, joille on merkitty sitä rahaa vuodesta toiseen. Niin kaikki, on kaikki, kun, on, on, niin kun poliittinen järjestelmä, on vaikea tulla muutoksia, jos kaikki poliittiset puolueet kannattaa jotain asiaa. Että, se, että, ja sitten, sitten, on vielä lisäksi on valjastettu, pidetty myöskin mediakurissa sillä, että kun Veikkaus on niin iso mainostaja ja pitänyt hyvää huolta Lottomajalla päätoimittajista ja muistakin toimittajista, niin tämä on, systeemi on pysynyt, koska ei ihmiset ole tajunneet tätä. Ne on ajatelleet että oikein, ne on ostanut, ostanut, tänne, että suomalainen voittaa aina ja tappioinen rahapelaaminen on hyvän tekeväisyyttä. Tosi tätä slogania, tappioiden rahapelaaminen on hyvän tekeväisyyttä, niin tätä ei ole kyllä käytetty. Niin se olisi vähän härski. Jos mennään sijoittamiseen, niin kuin luvattiin, niin, niin haluat saavata avata vähän ensin, että mikä sun niin kuin sijoitushistoria on ja mistä, mitä kaikkea sä oot tehty niin niin kuin tehdä sillä saralla? Joo, siis äh, mä aloitin varmaan sijoittamisen ostin Skopin kahdeksan 84 kesätyörahalla niin 4000 markan bondi, joka mulla olikin sitten taskussa plus vähän kesätyörahaa, kun tulin kauppakorkeeseen 86, jolloin sitten itse asiassa vasta silloin 86 oikeastaan äh, perehdyin tälleen osakemarkkinoihin ja opin ymmärtää, että mitä ne on ja sitten olin nopea, nopea oppisena, otinkin sitten parin vuoden sisällä kaiken, kaikki sijoituslainat, mitä suinkin, suinkin, sain ja ostin nimenomaan käytännössä puhtaalla velkarahalla paljon osakkeita. Perustin useita, olin mukana perustamassa useita sijoitusyhtiöitä, jotka sitten olivatkin sitten 90-luvun alussa laman, laman, kynnyksellä, niin hyvin lähellä mennä ka kaikki nurin ja sitten sanotaanko hyvällä tsägällä luistelin sitten siitä parin devalvaation jälkeen ulos. Ja en, mä olin pankissa opiskelua ja menin toisen luokan toisen vuoden keväällä Helsingin suomalaiseen säästöpankkiin sijoitusneuvojaksi. Ja sitten sillä tiellä olin, olin, olin muutama vuoden ja sitten totesin, että näitä velkoja ja korkoja ei palkkatyöllä mitenkään hoida. Niin tuota, oli pakko lähteä yrittäjäksi ja perustin oman omaisuudenhoitot perustimme oman omaisuudenhoitoyhtiön, mikä sitten, mitä sitten pyöritin 95, 95 asti. Että tämä sitten kuitenkin nämä olivat sitten iloisen kurssinousun aikana devalvaation jälkeis, devalvaatioiden jälkeiset ajat. Ja sain sitten niin tolleet, että enää pinnalla ehkä joskus 93, 93, jossain vaiheessa. Ja sitten, mutta sitten 95 mä kuitenkin kyllästyin siihen ruudun tuijotteluun ja asiakkaille, asiakkaat, asiakkaat, asiakkaatkin on hirveän raskaita, että milloin minä hoidan omia rahoja, koska oli mahdollista ikään kuin sitten löysin tämän pokerin silleen, että tässä voi olla ammattilaisenakin, että olin harrastanut kyllä pokeria kahdeksanvuotiaasta, mutta en ole kuvitellutkaan, että siinä voi, siinä voi olla niin kuin toki jatkoin sitten pokerin sivussa sijoittamista ihan tällaista semi mutta pelkästään oikeastaan osakkeita sen jälkeen, silloin mä kävin 1992-1995 niin kävin hyvin aggressiivista johdannaiskauppaakin myös, mutta niin, se nyt sitten ei pokerin myötä enää ollut mahdollista, koska siinä täytyy, jos sulla on johdannaispositio, niin se on sitten täysin lottoa, jos et ole ruudulla koko ajan, kun sulla on se positio. Et se on hyvin silleen sanotaan ja stressaavaa, että pokeri on ollut hyvin lepposaa sitten siihen verrattuna. Ja sitten, no sitten ne on sitten, mulla on ollut kaikenlaisia sijoitusprojekteja tässä, että on mulla ollut kiinteistöjä ja joitain startuppeakin on perusteltu ja ostettu ja myyty kaikenlaista, mutta pörssisalkku, jonkunlainen pörssisalkku mulla on melkein ollut aina, että osakepaino mulla oli ehkä pienimmillään joskus vuonna 2000, kun oli tehtävä Eknokuplan aika ja en ymmärtänyt että arvostuksia, arvostuksia ollenkaan, arvostustasoja ollenkaan, mutta että se oli itse asiassa silleen sitten oli karmeita katsella, kun kaverit vieressä teki hirveitä tilejä, mutta että mun perusfilosofia sijoittamisessa aina on ollut se, että me ei laita sellaiseen, mihin me en ymmärrä. Ja me enää en ymmärtänyt näitä tunnuslukuja markkina-arvo per työntekijä, että kun palkataan kadulta kymmenen ensimmäistä opiskelijaa, niin sitten yhtiö on arvokkaampi, kun saatiin nyt sitten draftettuja kymmenen kaveria lisää. Niin tämä ei vaan niin laskentaekonomilla oikein, niin en, en, en hyväksy tätä näkemystä ja niinhän se sitten kupla onneksi sitten sitten puhkesikin, että mä että oon niin sijoittanut sitten niin kuin, nimenomaan on pyrkinyt silleen, että mä oon niin spekuloinut sykleillä aika paljonkin, eli ajoittanut, ajoittanut paljon, että mulla on ollut välillä iso paino kiinteistöissä, välillä iso paino osakkeissa, joskus on ollut jotain irtopondiakin, tosiaan se nyt on yleensä ollut joku tällainen vaihtovelkakirjalaina tyyppinen, eli osake, osake, osakesidonnainen kuitenkin, että, että ei mulla ole ollut muuta sellaista sijoitusfilosofiaa kuin, että, että yritän, yritän, ymmärtää ne kohteet ja sitten toivon, toivon niistä mahdollisimman hyvää tuottaa, mutta en ole enää sen jälkeen, kun mennä 90-luvun alussa mennä nurin, niin en ole sen jälkeen hyväksynyt minkäänlaista konkurssiriskiä, siis sellaista henkilökohtaista konkurssiriskiä, että sitä en ota missään tapauksessa. Että kun olen saavuttanut, saavutin joskus silloin 93 hyvän elintason, niin siitä en ole valmis luopumaan Mist, vaikka joku spekulaatio näyttäisi miten hyvältä? Sä sanoit, että sä et silloin aikaisemmin aggressiivisiakin positioita, et et juhannes kauppaa. Oletko sä muuttanut sun filosofiaa enemmän pitkäaikaisemmaksi nyt, kun sä vältät, tai ainakin vältät sitä maksimaalista riskiä, vai ootko sä vieläkin niin kuin Pidätkö vieläkin lyhyet, lyhyempiä sijoituskohteita vai mikä sun nyt on? Ei, meillä ei, mulla, ei mulla ole varsinaista sijoitusperiodia, että, että mä itse asiassa olen joskus kuvailutkin itseäni keskipitkän aikavälin sijoittajaksi, joka tarkoittaa sitä, että kaikki on sinänsä kaupan, mutta tänne, tätä ei niin käytännössä päiväkauppaa en tee juuri ollenkaan. Siis, että oikeastaan niin yhtään. Siis saatan joskus, kun on ruudulla, niin jos näin näen jotain, niin voin tehdä jonkun kaupan ja sitten, jos se menee hyvään suuntaan, niin sulkee sen samana päivänä, mutta tällaista ei tapahdu joka vuosikaan. Että se on, Hyvin, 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 harvinaista. Et mun positiot on periaatteessa, että ostan, niin olen niin fundamenttisijoittaja, eli että ostan osuutta yrityksestä. Ja sitten yritän nostaa se halvalla. Sitten jos se muuttuu mun nähdäkseni kalliiksi, niin sitten minä sitten myyn. Että se on hyvin simppeliä. Että mä tuun pitkästä linjasta torikauppia, että se on, koitetaan niin markalla ostaa ja kahdella myydä, niin kaikki no menee ihan niin kuin, hyvin. Periaatteessa myös value investing kuitenkin filosofiaa, ää, niin Joo, nimenomaan, nimenomaan value investing ja siis kaikki käy, mutta mun täytyy ymmärtää, mikä tosin sitten sulkeekin multa aika paljon toimialoja ja yhtiöitä pois, koska niin kuin esimerkiksi tällainen oma teknologiaosaaminen on sanotaanko hyvin rajallista. Joo, mutta no on niin kuin, Warren Buffettin, tai Warren Buffettin pelikirjasta, eli hän, hänkin ostaa vaan mitä ymmärtää ja, ja sitten ostaa, ostaa, pitkäksi aikaa ja yrittää ostaa halvalla. Ja, Joo, Myyden. Buffett itse asiassa onkin, niin kuin, että mutta joskus kysytty, että onko minulla sijoittajia niin kyllä se Buffett oli sitten Jaa. tässä tapauksessa. Niin kuin aika monella syystäkin. Millä tasolla sanoisit, että tuota, suomalaisten sijoitusosaaminen on ylipäätänsä? Miten hyviä sijoittajia suomalaiset on? Ää, paljon para siis paranemaan päin. Että paljon on tilaa tietysti parantaa, mutta että nyt tähän meillä ei kouluissa opetetaan jo jossain määrin taloustietoakin. Tämä on aina hyvä, kun joku vaatii, että kouluihin on tuotava taloustiedon opetus, sitten siellä, on niin samat 5-6 opettajaa somessa raivaa, että kyllä hän opettaa sitä jo. Mm. Mutta tuota, toisaalta mun on tähän niin kuin esimerkiksi, kun mun on, niin, mulla on ollut kolme lasta koulussa ja yhdelläkään ei ole yläasteella sitä taloustietoa opetettu, niin mun on vähän varsinaisesti vaikea ostaa tätä väittämää, että sitä ainakaan tarpeeksi Ei, mulle. Ei, ei, koulusta, ei opetettu sitä mutta nyt on OPSissa se on, niin se on kyllä sitä opetetaan. Kyllä, teidän, kyllä sitä on opetettu, kun se on OPSissa. Teidän Näin, näin on, silloin kyllä. Ehkä me oltiin kotona sitten Joo, se koko vuosi, kun sitä oli. Joo. Mut, mut se on, musta tuntuu jotenkin vieläkin, että tänne katsoo niinku omaa tuttava piiriä ja nuoria ihmisiä, niin tämä on niinku asia, joka valkenee aika myöhään ihmisille, niinku, et, niinku, miksi kannattaisi ehkä sijoittaa ainakin osa kuukausipalkasta ja työpalkasta, niinku, jos pystyy vaan ja, ja mikä se niin kuin, funktio siinä on ja, ja miksi se pitäisi nimenomaan mielellään olla aika pitkäaikaista, ainakin se, niin kuin, se että ei, ei poistaisi niin tai ottaisi kaikkea rahaa ulos sit heti kun on mennyt vähän paremmin. Et ihmiset ei niin kuin, tunnu ymmärtävän peruskonsepteja sijoittamisessa, eli, niin kuin, aikaa ja, ja sitten niin kuin, korkoa koron päälle efektiä. Tämmöisiä ihan niin kuin, aika kuitenkin loppupeleissä asioita, jotka on tosi helppo selittää ja to, aika helppo ymmärtää sit kun joku sen on selittänyt. Joo, juurikin näin, että tämä on täsmälleen se, että nämä perusasiat ovat aika yksinkertaisia ja luulisi nyt sitten, että tässä on Antti Rinne tehnyt erinomaista propagandaa sen vuoksi, minkä takia nuorten ihmisten kannattaa sijoittaa, koska se on juurikin teidän eläkerahojen kimpussa nostamassa teidän eläkevakuutusmaksuja tulevaisuudessa, niin tuota, se, että, että, pitää huolen siitä omasta turvaverkostaan eikä niinkään luota, luota siihen, että, tämä, että pystyykö valtio tarjoamaan tällaista nykyisen kaltaista turvaverkkoa miten pitkään, kun otetaan muutama miljardi velkaa joka vuodessa, niin jos tulee joku sitten oikea kriisi, niin sittenhän sitä velkaa vasta tuleekin. Jolloin niin se, että, että systeemi, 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 jos pettää, niin se, että, että, on oma, se, ei ole iloinen, se ei ole missään tapauksessa iloinen asia, mutta se, että, että on oma vararahasto hyvässä kunnossa, niin se helpottaa sitä tilannetta kyllä kummasti. Niin tämä tuntuu, mä tiedä, että tuntuu, että meidän ikäiset ihmiset alkaa ehkä heräämään siihen todellisuuteen, että eläke tai ainakin saman tason eläke kuin nykypäiväinen, niin alkaa olla aika mahdoton ajatus tai ainakin aika epätodennäköinen ajatus ja, ja että se pitää jotenkin taata, mutta sitten kuitenkin niin ei oikein ymmärretä niitä mekanismeja, kun ei ole käytännön työkaluja siihen. Mä oon joskus leikkinyt semmoisella idealla, että, että mitä jos jokaiselle suomalaiselle sijoitettaisiin, kun ne syntyy vaikka sanotaan 3 000 5 000 euroa Valtion toimesta. Ei nyt leikitellä liikaa ajatuksella, mistä rahat täältä tämä perusvasemmistopoliitikan, mistä niitä rahaa saa, mutta se vaan leikitellään sillä idealla, että kaikki saisi vaikka viisi tonnia säästötilille tai saisi viisi tonnia valtiolta ja se syötettäisiin vaikka indeksiin tai jonkinlaisiin vastaaviin ETF-rahastoihin tai muihin vastaaviin. Ja sitten annettaisiin olla 65 vuotta siellä, kunnes ihminen vaikka eläköityy. Ja, ja sitten niin ihmiset ei ymmärrä, että se viisi tonnia niin, niin se kasvaa siitä, riippuen mikä sun keskituotto on vuodessa, mutta sanotaan, että jos, on, jos se olisi 10% vuodessa, joka on aika korkea, matalan riski, riskitason tuotteelle, mutta sanotaan, että se olisi, niin se on 2,5 miljoonaa 65 vuoden päästä. Niin se efekti jotenkin se, että, että suomalaiset voisivat olla niin kuin nettovelottomia, jos valtio ottaa heille rahaa. Mä en tiedä, toimisiko tämmöinen ajatus, niin kuin teoriassa ainakin toimii, mutta voisiko tämmöinen olla mahdollinen toteuttaa, tai pitäisikö meidän niin kuin ajaa jotain tämän tyyppistä? – Ei ole mitään poliittisia mahdollisuuksia tämän toteuttamiseen, sanoisinko näin lyhyesti. Että, mm. siis, että ymmärrän teorian, ja että tällainen, että Ruotsissa, Ruotsissa ja jenkeissä on niin, että niillä on ne omat eläkevakuutustilinsä, jotka voi laittaa osakkeisiin. Esimerkiksi se on vähän vastaava systeemi, että kun siellä on pakko pakko säästäminen siihen kuin elä, eläkkeisiin ja se vähän, vähän toimii sinne päin. Tällainen järjestelmä voi olla luoda, mutta toi systeemi kuulostaa siltä, että täytyy nyt ensin suurten ikäluokkien ja ehkä niiden lastenkin sitten kuolla ennen kuin tämä tulee, niin kuin tämän joku tämän tyyppinen ratkaisu tulee poliittiseksi mahdolliseksi. Niin se, se ei ainakaan toimisi niin kuin valtion, valtion, toimesta sellaisenaan, niin. mutta se, se, tavallaan se efekti vois, niin voisi jos, toimia. jos sen poliittisen puolen, niin sen poliittisen este ja sanotaan vaikka tämmöinen olisi, niin toimisiko se niin kuin taloustieteellisesti? Mm. No siis tokihan niin kun, periaatteessa, jos kaikki maailman valtiot toteuttaisivat ikään kuin vastaava järjestelmä, niin sittenhän ne kurssit ikään kuin nousisivat, jolloin tuotto-odotus laskisi. Eli että, ja kymmenen että on varmaankin tässä näin nollakoron maailmassa, no, niin kun riskitön korko on nolla, niin kymmenen on on nähdäkseni liian korkea tuotto tällä hetkellä markkinoille tulevalle, mutta että vaikka se nyt on, olisi viisi tai se historiallinen, historiallinen tuotto lienee niin suuruusluokkaa seitsemänä, mikä ei tietenkään takaa niitä tulevia tuottoja, mutta että vaikka laskee vitosellakin, niin siitä tulee... Niin se on 120 se korko... 000, niin silloin. Niin. Mulla on tämmöinen hyvä, jos oh, teitä kiinnostaa, okay. niin, jo, niin, ei ole näin niin, hyvä niin. tota, nopea laskea päässä, mutta tota siellä on compound interest joo. calculator. Näitä voi helposti no. laskea. Joo, joo, noin noi on ihan hyviä siis siihen, että jengi tajuaa sen, että kuinka se korkoakorolle tosiaankin tappaa mm -hmm. talossa ja puutarhassa, että se, se sillä hoituu, kun hän ei vaan sitten niin kun mene juomaan niitä rahoja jossain välissä. Pitää sen siellä vaan pyörimässä, että käyttää sitten, kun niinku toteat, että nyt riittää rahat hautaan asti, niin sitten voi ruveta syömään pääomaa. Se on ehkä se iso oppi, mikä, mikä pitäisi saada. Miten jos sen sitten tavallaan, jo, toi on, toi on samaa mieltä, että se on teknisesti maaton toteuttaa, mutta mut ehkä niinku vaan ideana se, että, että valtiokin pystyisi niinku jeesaa kansalaisia vähän, vähän tämmöisten asioiden kanssa. Jos miettii meidän nykyistä eläkejärjestelmää esimerkiksi, se miettii firmoja, jotka maksaa aika paljon sivukuluja palkkojen päälle, maksaa nimenomaan eläkkeitä, maksaa, maksaa sitten tota vakuutuksia ja muuta vastaavaa. Niin jos firmatkin vois ilman, että samalla mekanismilla niin, niin firmaajan sivukuluista osa laitettaisiin joka kuukausi vastaavanlaiselle säästötilille. Et niin tämä ruotsi systeemi, tämä eläke, mm. eläketili. Ja, ja koska nyt Suomessahan ei, me ei voida vaikuttaa siihen, mitä Ilvarinen tekee. Jos, jos meillä on no. tai Varma tai ihan mikä tahansa tämmöinen rahasto, niin ne, ne sijoittaa, ne sijoittaa tosi matalalla riskillä. Aika huonolla tuottosuhteella ja sitten siellä on kuitenkin valtio takana ja velka, niin, niin siellä ei ole mitään mahdollista kansalaisena vaikuttaa siihen, että et, et, eikö nyt ainakin pitäisi pystyä itse päättämään, että mihin se oma eläke sijoitetaan? No, kyllä tämä on, ei meillä tästä mitään erimielisyyttä tulee, että, että riidasin sunkin mielipiteen samaksi kuin omaksi, että kyllä, kyllä, kyllä pitäisi. Ja siis niin kuin eikä se siis huono olisi, että, että vaikka siinä olisi niin jonkun asteista niin pakkoakin, koska osa on sellaisia, että ne ei sitä korkoa korolle sijoittamista ymmärrä kuitenkaan. Että, mutta että ehkäpä sitten niin tällaisia realistisia mahdollisuuksia, mitä voisi niin tehdä, on se, että kun kuitenkin niistä eläkkeistä niin ei meillä ole kuin osin rahastava systeemi. Että tyyliin on se nyt niin neljännes on rahastoitu ja loput tulee nykyisistä, nykyisistä työeläkemaksuista niin se, että, että ne eläkerahastot saisivat ikään kuin ottaa vähän korkeampaa, no, korkeampaa, profiilia, koska siinä ei ole mitään järkeä, että nykysysteemissä eläkerahastojen on pakko ottaa negatiivisen tuoton bondeja salkkuunsa. Eihän nyt siis kukaan yksityinen sijoittaja anna Saksan valtiolle kymmeneksi vuodeksi tai ainakaan Suomen valtiolle hyvä tavat on vi, niin viideksi vuodeksi negatiivisella korolla lainaa. Että, tuota, että eihän siinä se, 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 on selkeää, että siinä ei ole mitään järkeä, että sinne on pakko painaa rahaa. Että, että, mutta siinä, on, niin kun, siinä nyt on, se on, se on, taas niin se, että se muuttuisi jotenkin, niin se on, se on taas ihan niin se realistinen optio. Joo. Ja samaten siis, että, että, nämä tällaiset omat eläkesijoitustilit, että ne tulisivat, ei tällä hallituksella ei tule, mutta tuota, tämä ei ole ikuinen, että jotain tämän tyyppistä voidaan niin hyvin, hyvin viritellä sitten Seuraavassa hallituksessa. Niin, ja mä olen samaa että jonkinlainen pakko olisi varmaan hyvä olla nimenomaan, että estettäisiin ihmisiä tuhoamasta se korkokorolle-efekti tai korkokorolle-efekti, että se olisi oikeasti se 65 vuotta, ennen, tai mm. joku vastaava, johon niin mm. siihen saa koskea. Joo. Ja sitä ei tarvitse edes nähdä. Se on paljon parempi, jos ei näe sitten yllätyksenä 65-vuotiaana, että surprise, että tässä on 150 tonnia, me sijoitettiin sulle, tehtiin tämmöinen fiksu Kyllä, on, ongelma on se, että, just se siis, että, että varmaan sitä olisi vaikea tehdä niin kuin, silleen, niin kuin näkymä, näkymättömäksi mm. Ja näkymättömyys niin lisäisi korruptiota, mutta se myöskin se, että, tuota, että jos jengi näkisi niin jo silleen, niin kuin, että sanotaan 50 että näkee jonkun 50-donaa, mikä niillä olisi ja sitten niillä itse asiassa nyt just ei ole yhtään rahaa tolleen, niin kuin käyttää, niin kyllähän niin kuin laittaisi poliittista painetta, että se, samaten kuin, niin kuin eläkeläiset laittaa, että otetaan näitä nuorten rahoja sieltä eläke eläkerahastoista, niin nämä laittaisi painetta, että kyllä nämä rahat täytyisi saada. Itselleen. Että mä muistan kyllä, että niin ihmisten halukkuus käyttää tällaista sukupolvien yli olevaa rahaa, niin se on voimakas. Muistan kauppakorkeassakin yksi kaveri ehdotti sitä, että myydään tämä koko koin omaisuus ja jäätään nykyisille opiskelijoille, niin sai paljon, huomattavan <kehittää> paljon ääniä. Ja tämä oli kuitenkin kauppakorkein väkeä, joka niin pitäisi olla vähän paremmin sivisty sivistynyt, mutta että se tietysti ei, siinä, siinä, mitään. Kyllä <kysyhtezy> Australian reissu siitä. Ja, mä, ensimmäinen koulu, missä osinkoa siitä, että opiskelee siellä. Mitä vielä, oot sä, tota, mm, vähän niin kuin yhteiskunnallisempi kysymys. Onko maailmantalous, äh, tällainen, niin äh, mä, mä, tiedän vaan tämän termin englanniksi, onko se, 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 liian financialized nykyään? Tai mitä sä näet tämän niin kuin muutoksen siitä, että niin paljon maailmantaloudesta perustuu niin rahapolitiikkaan ja niin kuin, niin kuin pörsseihin, niin kuin osakkeisiin. Ja, ja, ja monet argumentoivat just tätä, että siitä on tullut vähän niin kuin pokeria, siitä on tullut vähän kuin peliä, että sä pelaat niin kuin osakkeilla ja, ja se, se, tämä value investing tota, puoli siitä on vähän kadonnut. Ja sehän siis johtaa monia mukaan yksi tämmöisiä, puhutaan finanssikriisistä, 0,8 ja eurokriisistä. Onko tota, maailmantalous liikaa rahan ympärillä nykyään eikä niin kuin tuotannon tai firmojen tai tuotteen ympärillä? No siis ei siinä mielessä, kun nämä... Innokkaimmat, innokkaimmat väittävät, että ainahan se, on pyörinyt, ainahan se on pyörinyt rahan ympärillä niin kauan, kun raha on keksitty. Meillä on vaan niin enemmän instrumentteja ja nyt sitten tämä velkaa on sitten käytetty vähän hanakammin, että tämä velkaa on jouduttu käyttämään sen, se on tavallaan valitettava, että se on olemassa, koska siellä keskuspankkivelan varjolla on sitten jäänyt nämä rakenteet korjaamatta. Eli meidän ongelma on, ongelma on, se, että nämä valtiot, julkinen sektori velkaantuu, koska ne pystyy, koska ne pystyy sillä velalla ostamaan ääniä ja sitten velkaannutaan lisää. Tämä on se fundamentaalinen ongelma, mikä meillä on, eikä niinkään se, että, että pyörii, pyörii rahan ympärillä. Tietenkin se on sitten, niin kuin, sitten, lisäksi, tämä ei poliittisesti välttämättä kestä, koska tämä nykyjärjestelmä sitten tekee, tekee sen, että ne, kenellä on, niin kuin, kenellä on pääsy tähän halpaa lainarahaan, niin kuin esimerkiksi minulla, jotka pystyy sitten sitä lainaraha, halpaa lainarahaa sijoittamaan paljon paremman tuotto kohteisiin, niin ne, vaurastuu kohtuuttoman paljon suhteessa siihen, mitä sitten, ja tämä herättää kateutta ja kapinaa, ja jonka jälkeen sitten yhteiskuntajärjestelmä järkyttyy niin, että tehdään jotain tässä käsittämättömän typeryyksiä, että tässähän ollaan niinku esimerkiksi, niinku, mä muistan 86, kun tulin Helsinkiin, mä valitsin sen takia, että tulin, koska olin päättänyt, että opiskelemaan Helsinkiin, ja valitsin, pohdin, että mihinkähän tuun opiskelemaan, niin Totesin, että sitten luin lauseen, että kauppakorkeakoulu ylioppilaskunta takaa asuntolapaikan jokaiselle ulkopaikkakuntalaiselle ja totesin, että jaha, haluankin opiskella kauppatieteitä. En tosin tiennyt, mitä ne ovat, mutta halusin kuitenkin, koska siis silloin ei saanut, siis ei yksin selitteisesti saanut vuokra-asuntoja Helsingistä, koska silloin oli vielä vuokrasäännöstelyn aika. Nythän on sitten niin kuin Suomessa niin kuin on toimivat vuokra-asuntomarkkinat, koska meidän toisin kuin Ruotsissa se vuokrasääntely tosiaankin purettiin. Ruotsissa, taas, niin Ruotsissa kaikki muu toimii paitsi asuntomarkkinat, koska siellä sitten niin jengi pitää niistä vuokraoikeuksistaan kiinni ja asunnot, niin markkinat, markkinat ei toimi ja nythän on sitten niin ryhdytty toimenpiteisiin, niin esimerkiksi jossain Saksassa ollaan ottamassa jossain Berliinissä vuokrasääntelyä käyttöön ja meilläkin niin tietenkin nämä vasemmanlaidan kovimmat hurjat ja lisäksi muutama, muutama oikeistolainenkin on niin kuin ollut sitä mieltä, että tätä vuokria, vuokria pitää säännöstellä, kun tässäkin taas on se, että, että ei niitä vuokria ei pidä säännöstellä, koska se sillä lailla saadaan mahdollisimman paljon asuntoja tarvitseville. Meillä ei ole käytännössä asunnottomuutta olemassa, että ei meillä ole tuolla kaduilla, kaduilla, kaduilla väkeä tällä hetkellä. Siis totta kai meillä on asuntopula, että jotkut asuu liian ahtaasti, kuin mitä nykyinen yhteiskunta ikään kuin hyväksyy mutta niin, se, että meidän pitäisi niin katsoa sitä, että, että, meillä on tämä järjetön asuntotukijärjestelmä, joka purkautuu sitten kuitenkin, niin kuin, kuitenkin vuokriin, kun niin niissä on se, sellaista asuntotukijärjestelmää, joka ei, joka ei niin säteilisi sinne vuokriin asti, että, että vuokra, vuokrasijoittajat voittavat tässä, että se on tukea niin siinä systeemissä ei ole mitään järkeä. Että se ei ole ongelma, ei ole niinkään se markkinatalous, vaan se, että sitä säädellään väärin. Että, että sellaista markkinat niin toimii tietyissä asioissa oikein hyvin, ja sitten tietyissä asioissa, niin kuin esimerkiksi luon, luonnollisissa monopoleissa ja tällaisissa, niin sitä pitää säädellä, mutta se on niin nimenomaan se, että se sääntely pitää toimia silleen, että se markkina toimii niin esimerkiksi näissä asunnoissa. Öö, kryptovaluutat. Tiedät, mitä mieltä? Öö, no siis ensimmäiseksi sanon, että mulla ei ole kryptovaluutan kryptovaluuttaa ollut ja jos... <laughs> hä hämmäste vähän hämmästelen, jos tuleekin, että koska tässä taas ollaan siinä, että törmätään mun tapauksessa, mä törmään ensimmäisen kynnyksen, että täytyisi ymmärtää se, Nein. että mihin sijoittaa. Että, ja me ihmettele sitä, että näiden Näiden suosio on nytten noussut nyt nytten juurikin näinä aikoina, kun inflaatio on lähes tulkoon nollassa, niin tämä on noussut silleen kovaksi, kun edelleenkin niin kuin ne krypto, kryptovaluuttakauppiaat selittää sitä, miten tämä rahan arvo on niin kuin illuusio ja sitten sit tuota, se rahan arvo menee tähän inflaatioon, jota ei oikeastaan juurikaan ole tosin, ja sitten, mutta se on kuitenkin että tämän rahanjärjestelmän takana on niin koko niin kuin se yhteiskunta ja sen väkivaltakoneisto loppujen lopuksi, että, että sen keski, keskuspankkiraha, jos yhteiskunta pysyy pystyssä, niin keskuspankkiraha, eli tämä fiat, fiat rahaksi, kun sitä nyt sanotaan, niin tuotta, se, se, kyllä sillä on jonkunlainen arvo ja se, että se, mitä siitä arvoa menee, niin sen voi ihan katsoa tuosta inflaatiosta, että se ei tällä hetkellä ole merkittävä ongelma. Sen toki siis en ole myöskään kyllä sortannut mitään kryptoja, että Mä, näe, mä, uskon, että tämä lohkoketjuteknologia sen sijaan tulee olemaan kyllä hyvinkin merkittävä teknologia, mihin nämä kryptot perustuu, mutta se, että nämä kryptovaluutan, kryptovaluutan, omistaminen ja johonkin lohkoketjuyhtiön sijoittaminen, ne on eri asia, että mä yleensä pyrin sellaisiin tuotteisiin sijoittamista, niin on, silleen, on jonkunlainen tuotto-odotusarvo, on vaan se toivo siitä, että joku ostaa kalliimmalla. Ja tällaisen toivo, toivonvaraa sijoituspositiossa rakentaminen, niin tämä ei sovellu sitten mun sijoitusfilosofiaan, että, että mun puolesta saavat tosiaan, olen, lyönyt, olen minä vähän sorttina kryptoihin, että mä olen lyönyt vetoa siitä, että vuodenvaihteessa bitcoin on alle 10 tonnin, mutta tuota, saa nähdä siinä siis, että ei se ole mitenkään, vaikka se nyt on, taitaa olla joku kahdeksan tonnia, niin ei se ole mitenkään saleteissa, koska niin kuin tollasesta... se sen takia mä en uskalla sitä, uskalla sitä siis varsinaisesti sortatakaan, että jos häviän tämän vedon, niin tämä ei mun elämä muuta mihinkään, paitsi että, että kuuntelen siitä vittuilua seuraavat 20 vuotta. Mutta <totantum> <totum> ei Et muuttaa, että olen kyllä nyt nimenomaan niin tämän vedon lyötä, niin olen huomannut, että ei mene viikko, ettenkö kato, että missä se bitcoini pörrää. Niin <totum> siis se on varmaan vähän, vähän eri, eri, jos vertaa johonkin value investingiin, mm. mutta mut jos sä oot fundamenttisijoittaja, niin kyllä nimenomaan se lohkoketju niin teknologianakin on, on, nimenomaan niin kuin sanoit, niin, niin se on mielenkiintoinen. Kyllä, mutta jos on... me löytäisimme, mutta siis tässä nyt sitten, tullaan, että, että mistä ihmeestä me voin tietää, että, että mikä lohkoketjuteknologiayritys lohkoketjuteknologia yritys on se siellä voittaja. En mistään, joten niinku se sitten sellaisiin bisneksiin, kun varsinkin kun tuottonäkymät osakkeissa ovat niinku perspektiivistä erinomaisen hyvät. Että ei, ei, juurikaan inflaatiota ja jos niin tuotto-odotus on, mä niin kuin sanotaan, että vaikka mun tuotto-odotus olisi viisi ja mä maksan vieraasta kaksi, niin mä pääsen omassa pää oma oman pääoman tuollaisiin 10 prosentin tuottoihin melko helposti niin kuin ajan, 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 yli. Ja sitten se 10 pinnan, se kymmenen taas tekee niin kuin silleen, se riittää oikein hyvin, että ei mun tarvitse tavoitella sen parempaa. Että tai jos joku nyt haluaa sijoittaa ja ei ehkä tiedä ihan mitä tekee, niin, niin sä kuitenkin velkaa velalla sijoittamista? No siis pääsääntöisesti, pääsääntöisesti, en, en niin kuin heti alkuun ennen kuin ymmärtää ja pystyy tietää sen, että se olennaista on se, että, ei ryhdy niin kuin panikoimaan. tämä, on, niin, on silleen, että ihmiset ovat niin kuin, tää osakemarkkinointakin edelleenkin säätelee – ahneus ja pelko yhä edelleen sisukkaasti. Että se, että, se, että, että, tokihan siis, että jos sulla on joku maltillinen, siis että parempi, parempihan siitä niin lähtökohtaisesti. ajatellaan nyt, että niin selitetään jollekin, niin kuin, jonka mä oletan täyspäiseksi. Niin tätä, että jos sulla on joku 10-20 pinnaa siinä velkaa, niin eihän se nyt siis niin kuin, se, että se joutuisi realisoimaan, realisoimaan jotakin noin niin väkisin, niin se tarkoittaa sitä, että, että pitäisi tippua niin joku 6-70 pinnaa joka nyt sitten voi olla, ja, ja, siinä on vielä sitten matka, matkan varrella aika paljon niin mahdollisuuksia, että, että voi sitä keventää, mutta että kyllähän se nyt yliajan, yli, yli yliajan se velka parantaa sitä tuottoa, mutta se nyt on tietysti omiaan luomaan paineita, että, että jos, ei, jos, tietää, että, että, ei ole paineensietokykyä, niin sitten on kyllä ihan ilman muuta, ja mitä useimmilla ei sitten kuitenkaan ole, että tämä on, niin kuin, nämä on, aika, on aika... tavanomaista, että, että pysytään näissä talvivaaroissa kiinni hamaan, konkurssiin asti, vaikka niin kuin kuinka sivistöitä. Mä kattelin niitä talvivaaran bondin omistajalistojakin, niin kuin että vielä sitten jengi sijoittaa talvivaaran bondiin, joka firmassa niin konkurssiriski on iso ja tuota, se onnistuu tai ei, siis olisi voinut, siis en tarkoittanut siis siinä vaiheessa, kun se bondi oli olemassa, niin oli, niille niillä mahdollisuuskin, että, että, jos olisi niin kuin, ei olisi, ei olisi tullut kovin sateista kesää ja olisi Nikkeli hinta ollut vähän parempi, niin olisi siinä voinut, mutta olisi nyt sitten hyvä tavata osakkeeseen, jos olisi voinut moninkertaistaa sijoituksessa sitä bondista ei saa enempää kuin sen bondin, ja sitten konkurssitapauksessa, niin bondista ja osakkeesta on se sama eli nollan. Mutta niin, niin siihen, että sijoittajat ei yleensä pysty siis sille ne niin voi lähteä sille hyvästä oletuksesta, että jos otetaan joku random kaveri vastaan, niin ei se pysty tappiolla myymään mitenkään, vaikka se on niin sille aktiivisijoittajalle on aivan täysin välttämätöntä pystyä. Ostaja, ost, pelkkä ostaja unohda, niin tällaisessa jos omistaa yksittäisiä osakkeita, niin se ei voi mitenkään olla tässä meidän muuttuvassa maailmassamme niin mitenkään järkevä strategia, että jopa Jukka Oksaharju vaihtoi tuossa vähän – lausetta ja totesi, että se on niin ostajavalvo, on tähän nykyinen, joka arvostaa siis jukkaa paljonkin sijoittajana, mutta tämä oli mun mielestä ihan hauskaa, että se siirtyi enemmän näihin mun linjoille, että ei tämä, että se voi niin kuin yksittäistä yhtiötä unohtaa, kun se, niin kuin että, se että sulla on niin kuin hyvä yhtiö, hyvä johto nytten, niin 20 vuoden päästä se, et tiedä minkälainen tampio sitä niin kuin vetää ja myöskin se, että tai onko tullut, että jos sulla on nytten niin hyvä bisnesidea, niin onko se esimerkiksi kolmen vuoden päästä tulee niin kuin, niin kuin esimerkiksi, että Nokialle kävi, että tuli iPhone ja tappoi, tappoi nämä Nokia, Nokian puhelimet, että tulee joku kilpailija, joka tappaa sen. Noin, niin kuin, kyllä sun täytyy elää, elää ajassa mukana ja tarkkailla, tarkkailla sitä positiota eli että tähän, että suosittelisinko velkaa, niin lähtökohtaisesti pitäisi varmaan niin kuin, vastuullisena sanoa, että en suosittele, mutta toisaalta mutta. Kun, itse, itse <coughs> niin. kun itse käytän, niin se on vähän niin epäuskottava tarina. Nimenomaan. On, Onko jotain, onks jotain, jotain sellaista osaketta, mikä, mikä oli se, mihin kukaan ei uskonut? Tai joku sellainen, missä olet erityisen ylpeä, että saat niin tajunnut vähän ennen, ennen, muita? On mulla ollut sellaisia osakkeita useinkin, mitkä nimenomaan on niin kuin, enemmänkin niin klassinen paskayhtiösijoittaja, eli että me etsin käänneyhtiötä tai hylättyjä yhtiötä tai sitten realisoitavia kautta ostokohteita. Että tälle sanotaan, että joo, siis tällainen mun ehkä tämän vuosikymmenen tavallaan isoin lista onnistuminen oli Teknopoliksessa, mitä minä ostin paljon ja sitten se laski ja ostin sitten lisää ja siinä vaiheessa. Sitten olin kirjoittanutkin siitä jo siis ja sitten otin niinku sitä velkarahallakin jo ihan niinku surutta, koska sitä pystyy mun mielestä ottaa, niinku, että se, että sijoittaa lohkoketjuteknologiayritykseen kaikki omat rahansa tai sitten sijoittaa johonkin kiinteistösijoitusyhtiöön, joka on niinku hyvin hallittu, niin 120 prosentin aste 120 sijoitusasteella, niin se 120 prosentin sijoitusaste on paljon pienempi riski kuin se kaikki rahat johonkin teknologia, teknologiayritykseen. Ja sitten siinä kävi sitten vielä niin hyvät, että siellä Löytyi erinomaisen pätevän hallituksen puheenjohtaja, pätevän toimitusjohtajan lisäksi, ja tuota, joka sitten sai myytyä sen niin sanotusti tällaiseen fair jopa muunkin mielestä. Ja se sitten lunastettiin listalta ja mulla oli siinä niin kuin, sanotaanko ihan rivakka ylipaino ja olin kirjoittanut siitä paljon, että se oli sellainen ihan kiva tapahtuma ja varsinkin sitten, kun siinä oli vielä takana se, että mä olin niin kuin kirjoitellut paljon silleen, että mitä tämän yhtiön pitäisi tehdä ja mentiin sitten yhtiökokoukseenkin sille ihan useampi henki paikalle ja pini siellä palopuheen, jossa oli viiden kohden vaatimuslista ja se hallitus toteutti niistä viidestä vaatimuksesta neljä, mikä on siis aivan käsittämätöntä, koska ei meillä tietenkään äänivaltaa niin kuin oikeasti ollut niin kuin sinänsä vaatia niin kuin äänestämällä mitään muutoksia, mutta tuota ääntä, ää, pelkästään ääntä, ääntä pitämällä. Ja siis voi olla, että ne olisi tietysti tehnyt tämän ilman, ilman sitä, mitä meidän yrittämistäkin, mutta kyllä mä uskon, että kyllä meillä joku vaikutus siihen oli. Kova. Kuinka pitkä tämä jakso nyt? Nyt taas tuntuu todellisuuteen. Mitäs? 51. Okei. Okay. Tota, mitä sä, jos nyt lähtisi tota sijoittamaan joku, varmaan tulee tästä, tulee paljon sijoitusaiheisia podcasteja, mutta on hyvä kuulla kaikkien omat vinkit. Jos nyt lähtisi joku niin perusjantteri öö, lähtis sijoittamaan, aloittaisi, niin mistä aloittaisit? Öö, annan, oh. epäortodoksin, epäortodoksin neuvon, kun toisin kuin niinku useimmat muut niinku sanoisivat, että ottaa vähän jotain ETF ja, ja jää sitten käkkimään sen kanssa. Ostaa vaan reippaasti jotain Ö, yhtä osaketta. Sellaisella, sellaista, niin siis toki perehtyy siis silleen asiaan, että se on niin jotenkin järjellinen. Sellaiselta toimialalta, mitä kiinnostaa, mitä se tarvitsee ja jaksaa, voi vasta seurata sellaisella rahalla, minkä on valmis häviämään. Siitä, että se osakesijoittaminen, niin se olennaisinta siinä osakesijoittamisessa on, että se täytyy aloittaa. Jos ei sitä koskaan aloita, niin ei sitä sitten koskaan aloita ja sitten koskaan ei päädy markkinoille. Ja se, että se on useimmille sitten se, että, että jäät johonkin ETF-ään päälle olemaan ja sitten sitä pitäisi pitää niin kuin useita kymmeniä vuosia, niin se ei vaan niin kuin sitten tunnu niin kuin yleensä luonnistuvan, koska sitten on kovin tylsää, kun se sitten niin kuin muuttuu prosentin, prosentin sinne, sinne, sinne tai tänne ja siitä ei virjä se kiinnostus, koska olennaista, olisi saada itsensä kiinnostumaan siitä, mitä taloudessa tapahtuu ja sitten ymmärtää, ymmärtää sitä sijoittamista ja sitten niin kuin, tokihan sitten, niin kuin sitten, kun laittaa niin, niin sanotusti iso rahaa peliin, niin sitten täytyy jo ruveta ajattelemaan tällaisia hajatuksia, mutta että kyllä, kyllä mä niin lähtisin siitä, mä niin lähden siitä, että, että mä annan näitä ohjeita niin, kuin siis niin kuin sanotaan ö, sijoitus, sivi, sijoitus sivisty, tai sellaiseksi haluavalle, haluavalle väelle, että kyllä nuorena voi ottaa isoakin riskiä siinä, että, mitä sijoittaa, koska on vuosikymmeniä aikaa sitten, sitten paikkailla sitä. Sitten kun on niin kuin, sitten kun on rahaa sen verran, että se niin kuin alkaa olla jo silleen niin kuin merkittävä potti, mikä se nyt sitten kenellekin on, niin sitten enemmän huolehtii sitten tällaisista klassisista hajauttamisista, että kun siinä on se nimenomaan se korkoa korolle sitten on kuitenkin niin kuin se, että, että jos jonkun pienen rahan nyt siinä, niin kuin sitten siinä tulee niin kuin jotain niin iskoa. Olennaista on se, että ei menetä kuitenkaan niin kuin intoaan siihen sijoittamiseen ja sen seuraamiseen. Että, se, että, että hankkii hyvin nuorena sen sijoitusosaamisen, niin se on paras sijoitus mitä sitten sitä, sitä voi sitten vuosikymmenen varrella hyödyntää, että, että sitten taas kun alkaa niin 52-vuotias ylipainoinen kalio, niin siinä vaiheessa voi sitten ruveta harrastaa jo vähän tällaista puolustuspeliä. Ja velalla, kun oikein. No puolustuspe mal mal maltilliseen, maltilliseen puolustuspeliin kuuluu pieni velkavivun käyttö. Nimenomaan. Onko sulla vielä mitään? Ei, aloittakaa sijoittaminen. Joo. se, on hyvä, se neuvo. on hyvä ihan oikeasti, koska se joka vuosi, kun ei sijoita, niin menettää sitä korkoa korolle. Se on aika merkittävää sitten, kun se on tehnyt, jos se tekee 50 vuotta 20 vuoden sijaan, niin puhutaan aika erilaisista meiningeistä. Joo, tää on se, jos tämä sanoma saatiin, niin saadaan myytyä yhdellekin kuuntelijalle, niin me ollaan te, tässä tunti ihan tarpeen. No meillä se on yksi ääreen. kuuntelija, niin mä luulen, että toivottavasti se kuuntelija. <laughs> niin, niin, mutta jos se on, on, vielä ottaa hyvä, hyväksyä tämän ajatuksen, se on vielä, se on vielä epäselvä. Toivottavasti sinä yksi, kiitos kun kuuntelit, niin teen nyt tämä, niin Aki, etut ei turhaan. <laughs> kiitos. Kiitos. Joo, kiitos, hei, kiitos. kaikki kas meidän YouTube-katsojille siellä. No, kiitos Tuomas, että muistut mua taas kamerasta. Eh, joo, tilatkaa kanava. Me en tiedä näkyykö tämä. <laughs> me voidaan editoida. Tämä <laughs> <laughs> ei saa duunia Samuelille, mutta se on ihan ok. Voidaan tehdä tämmöisiä flip flip. <laughs> joo, nyt vihaa meitä tätä jälkeen. All right. Yes. Hei, Mahtavaa. kiitos Aki. Tosi kiitos. kiva jakso. Ja tota, joo, tilatkaa kanava. Tuota, kaikki muut perusjutut. Nähkää taas ensi jaksossa. Yes. Tulemma.